I am the scary clown. You sit in your pants. You sit is like a water soft poop. Come here in your ass when you see the scary clown. I come to your dreams in the night. You cry like a little baby in your bed. Because I am the fucking scary clown. I am so scary. I am so scary clown. Rrkele. No, ei tässä mitään. Meni sinä, koira, vittuu sitä. Koira tullut perässä. Joo, piti ostaa, kato itsekin tämmönen, niin lähteä tuossa illan päälle pelottelemaan ihmisiä. Näin pois päin. Joo, tässä on vielä eilen yölläkin oli tuota vähän ripulin koorissa. Koorissa on, että ei ole vieläkään kunnolla asettunut. Ja täällähän niinku kuvasta näkyy, niin täällähän sateilee lunta. Lunta, mutta eipä se haittaa. Mutta katsotaanpas tota näinpä, niin täällähän alkaa olla valkeet maat. Mutta nythän ne on haakikelit eikö parannu. Kunhan piässöö kalla, että kallaa sillä kunnolla, että ei tule paskahous. Niin en oo nyt tosiaan monen päivän piässy. Laituri pitäis vettä kansa pois tuosta ja näin pois päin rannalle. Mutta eipä tästä ku piässis joku pitää huomenna katsoa, koska on huomenna pääsis kallaa. Riippuu taas, että mitenkä maha tullako taas paskaoloja yöllä ja ripulin koorissa. Tai eiköhän se tästä jossain vaiheessa kuitenkin lopuun. Niin pääsee taas lempipuu. Tuossa on mitä on. Välillä on käynyt satunnaisia heittoja ja heitellyt tuosta rannasta. Niin tuota, siinä tuossa keskellä on yksi monttu, niin siinä tuli ihan hyvä tärppi tuohon tikillä heitteli. Niin tuossa on keskellä haaki jossa. Tuossa on yksi paikka keskellä, toinen on tuo Nieminkärki. Tuossa on kaksi semmoista haakipaikkaa, missä on melkein aina haakia. Tuossa keskellä on joku isompi mötykkä saattaa olla, kun tässä saattaa olla se sama haakikki. Saattaa olla, että se pyörii tässä alueella. Niin oli vittu, että oli kovaa tärppi, jikivappa, heilahti koko vittu. Se tuntui kyllä käsissä. Tuollainen varsin tuollainen kevyt papa, niin se tuntui ihan kahvassa asti, kun se löi siihen, niin sitten kun se noin pitkä oli se isommalla jikillä, niin häntä oli tuon pitkä, niin poikki. Koko se peräosa poikki. Se, mutta se tuli vähän sillä yllätyksenä jopa se lyönti, kun minä vaan sinä hissuksiin vaan kato jikittelin, niin yhtä äkkiä pammotti. Ja kyllä minä sen tuosta nostan vielä. Kunhan minä tästä pääsen kunnolla eläviin kirjoihin. Mutta ei mitään. Lopetellaan näihin kuvia ja tunnelmia. I am so fucking scary. You motherfuckers are so scary. You scary. You like cry like baby. Motherfuckers.